Morjesta! Mä olen JP ja tässä on minun autoni. Siviiliauto, vaikka onkin poliisiauto. Se on vuoden 2001 mallin Crown Victoria Ford Police Interceptor, malli nimeltään PCT1 ja se on täysin poliisivarustein Floridasta tuotu. Siinä on kaikki aidot poliisivarusteet. Alustasta lähtien moottorivaihteisto vahvistettu. Jykevämpi alusta, iskunvaimennus, korkeampi maavara, tuplapakoputkisto. Ja tietenkin koko poliisivarustus pois lukien nopeustutka ja poliisiradio ja aito haulikko. Sen tilalla on sitten Lelu Airsofti tuolla esillä. Voit tulla katsomaankin miltä se näyttää. Niin siellä keskikonsolissa on koko se hälytyslaitteistoaparaatti, sireenit ja kaikki. Siellä on LA-puhelin imitoimassa poliisiradio ja komentokaiutujen megafonin mikrofoni on siellä. Hassuin lelu, mikä tässä autossa on tuossa kuljettajan ja matkustajan pään yläpuolella. Se näkyy vain ainoastaan sieltä alhaalta. Ylös katsottuna siellä on sähkömekaanisen lukon takana sitten se varsinainen mellakkahaulikko. Ja kun katsotaan tätä matkustamon puolta, niin se on hyvin ahdas. Siellä ei juurikaan ole jalkatilaa. Ja tarkoitus on, että sinne kun asiakas lyö niskaperseotteella, niin se pysyy siellä paikallaan eikä pääse pois. Siinä on väliseinänä mellakapleksi ja siellä on sirpalesuojaterästä sitten selkänojien takana estämässä puukotukseen ja pientuliaseiden läpäisy. Tämä auto on kuule ihan oma rock'n'rolli käyttöön. Yrityksen mainosauto ja sitten eräänlainen daily driveri. Tää on ihan ajoon ostettu ja sillä ajetaan nyt kun se on kuntoon saatettu. Ja kun tää on tämmönen tilava perheauto tältä penkiltä, niin sitten huvittava on sitten tämä varsinainen takakontti. Että jos takapenkille ahdetaan 3 aikuista ihmistä, niin tänne niitä menee 5 kappaletta heittämällä. Once again.